No niin, ja nyt minulle tuli se tuomio. Tässä näette Länsi-Uudenmaan käräjäoikeus. En ole vielä avannut tätä, nyt avaan. Tulin kotiin töistä juuri ja tämä toimeksiantotieto nyt tuli. Tää kamera on ihan paskainen. No. Joten katsotaan minkälainen päätös tuli. Tää ensimmäinen kerta kun mä käräjäoikeuden kanssa mitään tekemistä, mutta näitä sattuu. Minkälainen tuomio tuli ja sillä. Aha, tässä on sakkokuitti heti. Ja mitäs se on? Vautsi. Haluatteko vetää mä? No en mä näytä tätä, mutta mä sanoisin 300 €. Että itse... No mä en tiedä. Ajattelin, että se olisi joku yli 400 € tai jotain. Kattokaa nyt teitä 300 €. Tiedä miten ne sen laski, mä en tiedä pitäisikö mun... Onko se ihan oikein laitettu? Mikä tässä on eräpäivä? Tässä ei ole eräpäivä. Eiku päätöspäivä oli 30 sekä eilen. Tässä ei ole eiku eräpäivää ollenkaan. Viipymättä maksan sakkoperteen ulos, ellei sakkoa vankeudeksi. Tarkemmin tietysti maksetaan määristä. Aha. Mikä se on heti näköjään? No mä sen saa hoidettu, okei. Ja tässä on tuomio kirjallinen käsittely. Syyttäjä, kihlakunnan syyttäjä nimeä mainitsenkä omaan nimeäni. Asia ei sitäkään sanota. Se on tämmönen lievä rikos, mitä tuli tehtyä ulkopaikkakunnalla, missä minä en asu. Okei. Syyte. No mä voin sanoa syyttäjänä. Tälleen yleisesti on ajokielto. Mä oon ehkä tästä sanonut. No sanotaan, että mopolla ajokielto. Mä en sen enempää kerro, kun mä oon jossain tässä mun pelailuvideoissa jotain pientä maininnut. Joten sanotaan nyt se. Mä en sano sen tarkemmin. Ja määrättävä vähintään 4 kuukauden ajokieltoon. Hän on väliaikaisessa ajokiellossa tekopäivästä lähtien, josta on noin 2 kuukautta, eikä mä oon puolet kärsinyt ajosta. Ei ole esitutkinnassa ilmoitettu, että ei ole äärimmäisen tärkeää sen takia. Mä joudunkin edellyttämään, mä olisin muuten voinut saada sen nyt takaisin. Mitäs muuta täällä on? Käräjänotarin allekirjoitus. Tunnustanut. Juu, pöytäkirja. Tunnustamisen perusteella selvityksiksi. Että hän on syyllistynyt teonkuvaisen mukaiseen menettelyyn tunnustan oikeellisuudelle. Oikeellisuuteelle syytä epäillä. Aha. Tunnustamista tukee mittauspöytäkirjan hengitys alkoholipitoisuus, jonka mukaan ei... Okei. Sakkorangaistukseen. Teosta. Ajokieltoon. Aika otettu huomioon, mistä tämä on alkanut. Ajokortti on takaisin, tai uusi ajokortti. Käräjäoikeus on ratkaisussa asian ohjeistuomiolausun ilmenevän tavoin. Aha, oliko tää nyt siinä vai? Rangaistusvaatimus 50 päiväsakkoa 60 kertaa 300. Aha, tässä lukee ajokiellon viimeinen päivämäärä, se on 24.7.2002. Arvelinkin, että se on se. Ja muutoksia ohje. No ei tää niin paha ollut. Mä vaan odotan, että päivä koittaa ja sakko maksetaan asianmukaisesti. En mä tällä tähän varmaan mitään muutoksia vaatimaan. Sitä vaan mieltä, että toi sakko voisi alentaa, mutta okei, se oli nyt semmonen määräys. Ihan kiva, että ei ollut
muita vaatimuksia käyttää. Maksan sakkoon ja unohdan koko tyhmä jutu ja en toista. Jep. Tän haluaisin ilmoittaa, että pääsen kuiville tästä jupakasta. Jekkei, ehkä. Morjesta. Mä liitän tän vaikka soittolistoille luettelua hymättömät. Joo, moikka.